Hello. So as we look, five days we look, Ravan got part three, day one. Let me tell you what this is. Was kann man sich auch so sehen? Joo, tuo oikein mitään mieleen. Hei, Poki oli jotenkin vähän vaikea kuvata tänään. Oli vaikea kuvata. Päivät ovat vierineet nukkuessa. Olen nukkunut sellaisia about 10 tunnin yöunia. Saa nähdä. Natsaako duunihommat nytten? Sen näkee tässä lähipäivinä. Ja chilleen. Sitten laitoin tuossa eilen joulupukkihakuvideon. Ja saa nähdä, miten natsaa. Miksi minä puhun näin hiljaa? En tiedä. Tämä on mukavaa. Te joudutte kuunnella tätä jaksoa kovemmilla äänillä. Joo. Kävin tuossa äsken puntilla. Saapuin hetki sitten kotiin. Vaimo teki sämpylöitä. Oli todella hyviä. Minä tykkäsin. Se on oikein paksu. Jalat vähän tukossa. Polvia vähän kiristää. Ei jaksa venytellä. Venyttely on ihan homojen hommaa. Joo. En mä tiedä. Taidan lopetella tämän jakson tähän näin. Tää on tämmöstä turhaa sittii, settii, settii, hettii, tettii, tettii, kettii, mettii, jättii, kettii, hettii, pettii, tettii, tettii, kittii, kettii. Ei oikein jutut luista. Ei juttu luista, ei juttu luista. Kun kaverikin sanoi mulle, että on joessa ollut paljon vettä. Levoton olo. Kuin väsynyt kalo. Levoton olo. Kuin pimeä kolo. Levoton olo. Kuin väsynyt olo. Olen niin väsynyt. Levoton. Minä olen levoton. Levoton, levoton, levoton. Joo. Sellainen juttu, huttu, huttu, kun kaverikin on ollut mulle tuttu. Joo. Alkaa mieli ole levottomalla päällä, päivättömällä leellä, hevettömällä päällä. Mä aloin lopettelemaan. Tästä tuli tämmönen juisse video. Joo. Palataan. 5 days we look Rough Uncutin part 3 kakkospäivässä. Jebulis, yeah. Hello everybody. Se olisi 5 days we look rough and cut part 3 day 2. Ja eka jakso oli vähän
Saipaloista. Ei ollut mitään turinaihetta. Minä syön kanaa, jos jotain kiinnostaa. Niin ei ollut mitään turinointia. Nyt joku varmaan miettii, paljonkohan silloin tossa sitä ruokaa. Mulla on tässä about 150 grammaa jääkäpainolta riisiä, kanaa, semmoinen 130 grammaa ja brokkoliliviannaksi joku 170 grammaa brokkolimiksiä. Tää on aika kuivaa. Mitä kastiketta tässä. Tänään kävin työhaastattelussa. Haastattelu meni yllättävän hyvin. Mutta jos saan paikan, niin työt on aitavat vasta tammikuussa. Mä haluaisin saada sitä duunia nyt, en tammikuussa. Se on kyllä tammikuussa kelpaa, mutta jos 10-vuotiaan duuni alkaa saman tien. Rahaa kumminkin tarvitsee. Joo. Mitäs muuta? Sitten kävin vetää punttitreeni. Koko kroppa taas läpi. 6 sarjaa. Per about 1 liike, 2 liikettä. Jos oli 2 liikettä, niin yksi liike. 3 sarjaa, toinen liike, 3 sarjaa. 20 toistot. Ja sit jos oli yksi liike, niin 6 sarjaa ja 6 kertaa 20 toistoa. Koko aika portaittaa ylöspäin. Ei samoilla painoilla hinkkaamista. Ja hyvin meni perille. Sitten mitäs muuta. Tein tuossa tädilleni ruokaohjelman. Haluaa maksaa minulle vaimon palkkaa siitä, vaikka sanoinkin, että vois mä sanoinkin silleen, että en mä tarvitse mitään. Sukulaisille, niin kun tekee jo tolleen noin, niin mä viitti pyydellä mitään, vaikka siihen kuluukin useampia tunteja. Taas 3 tuntia menee, kun pääsee perin pohjiin kunnon ruokaohjelma. Sille henkilölle suunniteltu. Ja mun piti vielä kaiken lisäksi täyden ruokaohjelmassa ottaa täyden allergiat ja kaikki huomioon. Mutta sano mulle, että ei toikaan ole niinku, että se on mun vapaa-ajasta pois, mä käytän niin paljon aikaa siihen, niin sano sit mulle, että kun hän haluu niinku maksaa mulle pysyvälle, että mä teen reeniohjelman sille, niin täytyy se kyhätä tässä näin. Niin sano, että kun hänen tonnia pyydä siltä. No toi on ihan kiva saada pientä ylimääräistä taskun pohjalle. Ja tässä mä oon niin monelle tehnyt ruokaohjelmia semmosillekin ihmisille, jotka ei niinku käytännössä ole arvostanut sitä ruokaohjelmien tekemistä. Mä en niiltä pyydän yhtään mitään rahaa siitä hommasta. Niin pistää silleen pikkaset potuttamaan, että sä näet useamman tunnin vaivaa. Ja sit ne ihmiset ei edes tuu ikinä noudattamaan koko ruokaohjelmaa. Tyyli haluu vaan katsoa, että tekeekö sun jaksaaks toinen tehdä ruokaohjelma. Täti oli ihan täpinöissä. Ensimmäinen ihminen, joka oli oikeasti ihan täpinöissä niin kuin ruokaohjelmasta ja sanoi, että tulee niin kuin noudattaa sitä.
melkein saman tien, kun mä olin kirjoittanut sen, niin soittelin mulle ja kyselin muuta, että minkälaista protskua kannattaa ostella ja lisäröinteistä ja ruuista vähän tarkemmin ja tolleen noin. Kyllä ihan sitä hyvä fiilis jää tommosesta. Silleen. Muuta se oikein mitään muuta ajatteli. Mä ajattelin, että mä kokeilen, jos mä saisin tehtyä yhden kokonaisen 5 days sinne kaikilta 5 päivältä. Lyhkäisiä videopätkiä ja yksi kokonainen videopurkki. Aika chill. Palaillaan seuraavassa päivässä. Jebulis jee. Hello, soisi. 5 days, we look trap on Cat Park Street, day 3. Joo, soisi. Päivä 3. 14. päivä joulukuuta. Keskiviikko. Kyllä vain. Minä syön taas. Nyt moni käy. Mikä se taas se syö? Se syö aina, kun se kuvaa. Nyt mulla on täällä 4 viljan puuroa. Tämmönen herkkusetti. Ja vähän hilloa. Aprikoosihilloa ja vadelmähilloa. Joo. Mutta silleen. Oli eilisestä treenistä hiukan nivelet aamulla herättyä, niin kipeänä. Ja tää päivä on tullut nukuttua aika hyvyksi. Mä heräsin tossa 2 aikaa päivällä. Mun eilen illalla hyvältä nukkuu. Mitä siitä nyt tulee? 11 tuntia. 10 tuntia, 10 puolella, mitä se nyt tulee. Hyvä työuni. Meni eilen vähän viime tippaa toi Heepo TV-jakson editointi. Siinä oli kunnon säheltämistä ja silleen. Mä tein oman Q&A:n Heepo TV:hen. TVC ja tänään on sitten Broidin vuoro. Tänään ei oikeastaan tullut tehty melkeinpä mitään. Siivottiin tossa hetki sitten. Oikeastaan se on ainut tullut loikoutu. Tänään on lepopäivä salista ja antaa vähän nivelille huilia. Ja mä en nyt treenannu kroppaani tässä läpi. 3-4 kertaa viikkoa ja tällä viikolla ehkä olisi tarkoitus kokeilla 5. Ja myös brändillekin puhuin. Vähän erilaisia liikkeitä kropalle, ettei niitä yksiä samoja koko aika. Ja jotain pieniä erikoisliikkeitä. Ettei niinku käytännössä vaikka olkapäätkin treenaa. Jalkapäätkin voi treenata niin monelle eri tavalla, että se ei ota siihen ihan täysin samaa lihasryhmää. Sama rinta, legut, epäkkäät. No epäkkäät, no ei niitä kyllä. Joo, että sillain. Sitten tämän viikon jälkeen tuleekin varmaan breikkiä salista, et saa nähdä milloin pääsee taas. Tai sit voi olla, että tää on käymättäis
crossfit radalla reenoilemaan. Perseestähän se on, kun et sä siis saa semmoista lihastuntumaa. Joo. Että silleen. En mä tiedä, onks mulla tässä nyt mitään. Mitään sen kummempia. Kummempia. Katsoin tossa eilen. Koitin katsoa Man of Steelia. Teräsmiesleffaa. Faija on hehkuttanut mulle sen Maassa taivaassa ja sit on ollut jotain muitakin, jotka on hehkuttanut sitä. Mä en tiedä, se leffa ei meinaa putoa mulle millään. Joka kerta tyyliin nukahdu. Mutta mikä on jees? Mikä on jees? Niin huomenna alkaa Downshiftaajien kakkoskausi. Sitä on kyllä odotettu. Ykkönen oli niin hyvä. Saa nähdä, onko kakkonen yhtä hyvä vai onko ihan kakka. Joo. Hyvin tullut Finneen. Huomasin tuossa, kun heitin totani, vaatettani pesukoneeseen, niin paita oli selästä ihan verilänttejä täynnä. Jaa. Sitä noi lisää ravinteet tekee. Joo. Että silleen. En mä tiedä. Onko mulla tässä nyt tän enempää mitään kerrottavaa? Itse asiassa alkaa hirveästi mitään paskaa katurissa. Ettei tästä tule ihan paskaa tästä episodista, jaksosta. Mä huomannut, että ei ole hirveästi kerännyt nämä 5 days, mitä katsoji. En tiedä, mitä olet tykänneet. Heepo TV:lle laitoin kommenttia, että Q&A:ssa, että jos joku haluaa, niin sano oman mielipiteen. Kannattaako mun jatkaa näitä vai aloitaanko mun tekee V-logia tai jotain muuta. Sitten tossa on käynyt semmoinenkin mielessä, mikä olisi ihan siistiä, niin ainakin Heebossa. Mä nyt tästä omasta kanavasta tänne pitäisi keksiä jotain uutta. Heebossa olisi ihan siistiä tehdä jotain sketsiä. Ja sitten mulla on käynyt semmoinen mielessä, että niinku Heebo TV:stä, tää on tyhmää tässä puhua, kun tää on oma kanava, mutta joka tapauksessa niin Heebo TV:stä tullut mieleen, että olisi hyvä episodi. Niin mä esittäisin Broidia ja Broidi esittäisi mua. Ja mä kuvattais se jakso just sellaisena kaukovideona, just mä kuvaan himassani ja se kuvaa omassa himassa. Se esittää mua siinä videolla, kertoo kuulumisensa ja mä esitän sitä ja kerron niinku hänen kuulumisensa. Joo. Mä aloin lopettelemaan, ettei tästä ole turhan pitkä, jos saisi tehtyä semmoisen hyvän kokonaisuudessaan olevan videon. Kompatkaa tänne ihmeessä, mitä te tykkäätte näistä videoista. Jatkanko mä näitä vai lopetanko mä tähän part 3. Vai mitä tehdään? Hirveen moni ei oikein uskalla kommenttia heittää, en tiedä minkä takia. Ja rohkeasti vaan tietsikan näppäimistö kommentti kohdalla ja sinne vaan komppaamaan. Ei kukaan tule sen ruudun läpi ja syö sinua. Ei tarvitse pelätä tai säikähtää. Minä vastaan kommentteihin. Mitä enemmän niitä kommentteja alkaa mulle tippumaan, niin sitä mukaan mä teen Q&A. Mun turhaa rupeaa tekemään Q&A, jos mulla on vaan about semmonen 10 kysymystä ja 10 kysymyksen takia mä teen Q&A. Ei. Sitten on hyvä, jos niitä olisi joku ainakin 20-25 vaikka, niin sekin olisi jotain, niin niistä olisi hyvä tehdä. Ei kai Gina. Jebulis jee. Palaillaan seuraavassa päivässä. Yeah. Se olisi 5 days, wheel, crab and cat. Part 3, day 4.
Nyt mä laulan karaoke kipaleen. Laput korvilla, ei tule copyrightia. Niin kuulette vähän, miltä meitsi kuulostaa. Carol in the deep, in heaven signs her, ooh, in heaven signs her, so I'm a day, I'm a baby. A star so fire, starring in my heart, and breathing out the bones, but bringing out the dark. Oh fucking no. No fuck way no. Etsitään täältä jotain muuta. Muuta. Mitä löytyy? Minä laulan Michael Bublén kappaleen Have Yourself a Merry Little Christmas. Michael Bublé kuulostaa aivan Frank Sinatralta. Tästä lähtenä. Nyt kuulette sitä aitoa ääntä. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, your trouble will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make to you. Säide vittu, tää on kyllä kyllä hauta biisi. Joo, no fuck way. Bublé laulaa jostain geistä tässä kappaleessa. On nyt semmoista haluan laulaa. Minulla ei ole homoja mitään vastaan, mutta toi kappale meni nyt aivan pidän. No niin. Nyt uudelleen. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, your trouble will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. En mä tiedä, että tässä on tällainen juttu. From now on, your trouble will be miles away. Here we are, as seen all days. Happy golden days of yore, faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years, we all will be together. If the lights allow, hang a shining star on apple high this bound, and have yourself a merry little Christmas now.
passing golden days on you. Meni vähän korkealle. Sintias. Swandale. Through the years, we all will be together. If the lights allow, hang a shining stars above the highest bough, and have yourself a merry little Christmas. Oikein hyvää joulun odotusta kaikille. Tämä oli Part 3, Day 4. 5 days kuittaa tältä päivältä. Jebulis, jee. Yeah. Hello, everybody. Everybody say hello. Joo. Se olisi 5 days. Wheeler, grab and cat. Day 5. Joo. Sillain. Tässä jaksossa tulee pieniä poikkeuksia. Mä en nyt tähän jaksoon tuu edittämään tai laittamaan tai en tiedä laitako päivät. Eilinen päivä jäi kuvaamatta. Se olisi ollut virallisesti 5. päivä. Ja tässä muutenkin tässä jaksossa tulee sen verran poikkeus, että jouduin leikkaamaan yhtä videoa. Että tästä saisi sopivan mittaisen kokonaisen jakson, niin kuin mä aikaisemmin tällä videolla olenkin jo puhunut. Joo, hyvin tää näyttää. Sain tos joulupaketin tuossa aikaisemmin etukäteen Faijalta, vaimolle ja minulle. Ja siellä oli myös syntymäpäivä lahjani etukäteen. Käsitin, että se on tämä, mikä minulla nyt tässä kädessä on. Mikä näyttää toimivan todella hyvin. Eli ei todellakaan. Siis tää on tällainen helisty, mitä voi helistellä. Että näitä askelia niin kuin tulee tähän näin. Mä en oo ikinä näitä askelmittareita hirveästi. Mä oon jotenkin ollut aina vähän niitä vastaan. Että ei oo tullut näitä käytettyä. Tai hommattua ylipäänsä. Mulla on joskus aikaisemminkin ollut tämmönen askelmittari, mikä on aivan kullista. Kyllä mä sanoin, että tänä päivänä parhaimmat on noi puhelimen kaikki nämä sovellukset, mitkä laskee kilometrimäärät, paljon oot kävellyt ja suurin piirtein askeleet ja tälleen näin, ja paljon oot polttanut kaloreita. Oli hirveä tappeleminen tän kautta, että mä sain ensinnäkään tän toimimaan. 4 vaivalloista nappulaa tässä koko laitoksessa. Tai joku joku fitness, joku, en tiedä, tämän näköinen laitos. Olisin tämän mukaan kävellyt, jos mun helistelyä ei lasketa mukaan, niin 1226 askelta
tiedä paljon mä sitä loppujen lopuksi on kävellyt, koska tässä pitää aina kuulua sille ding ding. Niin se, täällä on joku kuula, täällä on sellaisia keissä kuulia sisällä, niin ne kilisee niinku, niin sitten tietää, että on askeleet kohdillaan. Joo. Jummendalelle on tässä menossa paraikaa. Illalla pitäisi mennä vielä vetää toiset treenit. Kelasin tuossa tänä illalla varmaan 9 mennä sit salille uudelleen. Ja vedetään saman mukavan reitin. Kokonaisuudessaan tulee tästä päivästä kilometrejä. Varmaan semmonen 12 kilsaa. Et kalorit hyvin palaa kyllä. Joo. Että silleen. Mutta palailen varmaan astioille tässä vielä tänään myöhemmin. Yritän jotain kehitellä, niin siihen asti väli jebulis, jee! Yeah. No niin, tulen taas kaupasta. Reenit on tehty. Kävi niin sanotut ekat reenit. En tiedä käynkö vetää tänään toki treenejä tuossa kävellessä. Meni niin pahasti jotenkin pohjelihas. Oikein jalan pohjelihas jumii, et en tiedä. Mikä siellä junnaa sattuu niin perkeleesti koko aika käveleminen. Sit kun ei oikein oo mitään buranaa, mutta ramali ei viittis vedellä tommosiin särkyihin. Se on oikeastaan semmoseen särkyyn vasta tuntuu, että käsi lähtee irti tai jotain. Kävi tos hyvät säkä, ei tarvittanut kävellä himaa, sain kaverin broidille kyydi. Sitten kävi vielä sellainen hauska juttu siinä, että mul tippui toi luuri taskusta se auto. Sitten mä ihmettelen siinä niin, että mitä helvettiä, että missä mun puhelin on, kun meni meidän rappuutilaan hissiin. Ja sitten kun mä olin himassa, niin mä olin silleen, että mitä helvettiä mä teen nyt, että aloitin sille friendille Facebookin kautta viestiä, että se heittää se broidin numero, no eihän se ole paikalla siellä niin, ja sitten vaimo sanoi, että miksi et soita siihen sun puhelimeen. No sit mä olin silleen, että no niin, hyvä pointti. No sit mä soitin siihen ja lopulta sain sen kaveri broidin kiinni ja se sit toi mulle tän mun föynin takas. Ja siinä kivassa hässäkässä sitten meni ton ZTE:n, kun hirveellä kiireellä otin tabletin hyllyltä, en muistanut, että se oli latauksessa, niin rykäsin sen siinä käteen, käytin vanha-aikaisesti, niin laturin piuhan siinä sitten meni sököksi ja kävin kysyä liikkeestä, että meneekö se piuha takuun piikkiin. Ei mennyt, mutta onneksi ei tabulle käynyt mitään. Että noita johtoja onneksi riittää himassa, että silleen semmoinen story. Nyt mä meen himppeen ja tolleis noin. Ja en tosiaan tiedä, en varmaan mene tänään sinne salille. Kyllä mulla treenata tekis mieli, mutta käveleminen on niin vittumaista kirjaimellisesti. Askelmittari 4200 rippeet. En tiedä onko se helistely itäkseenkin siinä. Ja mulla on muistanut, mulla jäi se taskuu vielä kaiken kukkuraks tos noin. Niin kun sai se autokyydiä tolle. Minä olen liian rehellinen, että kerron teille kaiken.
No, mut eihän siitä tosissaan niitä oikeat askeleet sitten tullut. Taas on pimeää. Ihanasti jouluvalot kirkkaasti paistaa. Mutta joo, mä menen himaan syömään mun herkkua, kaurapuuro ja nutrilettiä ja banaania. Ja sitten keitän pari kuppia kahvia. Chilla. Eikä tsi, tässä oli tää 5 days. See you later, alligator. Palaillaan taas. Pistäkää komppiin. Jatkanko vai enkö jatka? Voi olla, että ensi viikolla teen vaan D-logia. Hei syli vei. No älähän nyt vielä karkaa. Muista katsoa ekstra. Tää on vähän niinku meitsin itse väsäämä haaste. Taistelen aikaa vastaan. Näette nytten minkälaiset setit minua odottaa. Nämä on syövinkejä. Nyt näette, täällä on puurosetti. Tässä on semmonen 56 grammaa protsku, 216 grammaa hiilareita ja 30 rippeet rasvaa. Ja mitä tässä oli nyt lähimmälti joku 47 grammaa kuitui. Tullaan tässä aika päälle. Katsotaan kuinka nopea tää syödään. Let's do it. Tämä haaste on mulle hyvä, koska puuro on yksi mun lemppari. Mut huono on just se, että mun lemppari ei just nimenomaan ole kaurapuuro, vaan se on ruispuuro. Voisi mennä. Tässä on hyvä se, että kukaan ei tätä haastetta tehnyt aikaisemmin. Mä ainakaan tiedän. Tyhjä on. Kolme minuuttia 9 sekuntia, 73 sadasosaa.
tossa neuvoksi, joka aikoo kokeilla tätä samaa settiä ja yrittää rikkoa tota aikaa, ja varmasti moni se ajaa ehkä rikkoakin. Niin kannattaa hyödyntää noita banaaneja silleen, että niitä ei vedä saman tien, jos ton, kun lohkoo noi banaanit tonne, niin ottaa aina pikkasen suuhun, niin se tuo siihen vähän semmoista niinku se puuroa, semmoista raikkautta silleen, että se puuro uppoo paremmin alas, että se ei ole semmoista tahna mössöä, ihan kuin jotain kittiä söis. Et silleen. Semmonen setti. Tää oli tällainen jakso. Laittakaa kommenttiin ja tosiaan voitte laittaa tämän tyyppistä haastetta mulle, jos haluatte. Ihan mielellään otan vastaan. Oikein hyvää joulun odotusta. See you later, alligator.